Makkelis moi, se on JM. Ja minun on... Etkä ole. Vitun homo. Minun seurassani on niin. Auramaster, elikkä vitun homo. Sitten meillä on Frozen, Tulberi, Vilsu ja Mojitsa. Me pelaamme nyt Mahtinauttien viimeisintä päivitystä, elikkä Starstorm lisäriä. Ja... Hän ei tosin ole puhelin. Mikä olisi parempi tapa Hei. Aura, voitko olla keskeyttämättä? Niin. Kyllä. Joo. Mun pitää muuten... Niin tota... Eiköhän pistetä peli tulille. Aloitetaan se Akilonilla, tietenkin. Mappi. Joo. Ja... Hei, lisääkö mä Mojitsan puheluun? Voit halutessasi lisätä. Niin tuota, minä otan täältä Volter Announcerin ja hahmonamme on siis Ted McBain. Ai niin, en mä oo isäntä. Etkö voi? Niin, sun pitää painaa sieltä hyväksyä lisäys. Ootapas hetki. Mitä me nyt tehdään? Heitäkään me nyt vaan pelaamaan, hei. Mennään. Joo, elikkä... Tedillä on siis parinkin skilli, sillä on airstrike. No mä esittelen nää pelissä sitä mukaan, kun me päästään pelissä eteenpäin, niin mä lähden tällä puildilla, mikä mulla nyt on. Mä oon pelannut tosiaan tätä betoa. Siitä lähtien, kun mä soin sen, niin mä en tiedä aika hyvin, miten Tedillä pelataan niin kuin jollakin lailla, mutta... Etkö tahtois? Haluaisin. Eli me odotellaan nyt vielä viimeistä pelaajaa. Koska hän on Ted McBain. Sitä ei oo lisätty latauskuvaan. Odotellaan sitä sitten myöhemmin. Se tulee varmaan sitten Starstormin realla se. Starstormi on jo julkaistu. Early Access. Elikkä odotellaan nyt sitten niinku, että... Se ei ole periaatteessa julkaistu, se on periaatteessa beta. No siis tämä... Se on early. Joo, tää on siis tosiaan Steamissä tätä sanotaan vaan early access. Elikkä kun Seks. Tätä tehdään niinku seuraavat... Niinku seuraavan vuoden verran ne tekee tätä niinku loppuun asti kasaan. Mutta kuten näette, niin minulla on tuolla tuo 10 prestike tuolla minun hienossa latausruudussa, niin että minulla on nyt täävät levelit tässä pelissä. Joulu on taas, riemuitkaa. Joo, nyt. Meillä on tämmönen joulumappi täällä. Hei Jay, meidän pitää kuvata sinne tätä joulukalenteriinkin nyt kun on joulumappikin. No, minun puolestani voit nauhoittaa tätä. Niin tuota... Ei minä kyllä. Mutta sitten vaikka tämän jälkeen tehtävä, mitä pelataan Jep. vaikka. Jep, koska minun pitäisi käynnistää peli varmaan uudestaan, koska... Oho, aika miehiä. Ime kassei! Ime kassei! Oh shit! Se on aika miehisen näköinen. Ja tää on vielä peruskinni. Mä oon ostanut molemmat skinit kun ne tuli, mutta en oo vielä niinku... Oho! Damn, help me! Joulu on taas. Joo. Mutkaa nyt. En riemuita. Missäs Mojitsa menee? Meiltä puuttuu meidän yksi pelaaja. Mä huomasin kaksi. Tätä ois jäädä loading screeniin jumittua. Siltä vähän vaikuttaa. Me ollaan nyt vaan sorvi. Tää on niin miehäkäs! Pari haulikon laukasta naamaa, niin kyllä kullit räjähtää. Tää on tosiaan ehkä tää Teddy on lähinnä tämmönen alaleinin pyörittelijä, kun silloin toi Airstarkki pystyy vetämään ylhäältä asti. Ellei siis hommaa sen skillin, jolla sen saa niinku... On Mojitsa. Nyt se on vasta tulossa. Se on täällä nyt. No niin. Niin on, ja mulla on 0 bottia, niin teillä ei tullut ketään tilalle, ikävä kyllä. No niin, tuodaan. Elikkä saanko noilla nyt yksi vähemmän? Joo. Ai katos, Mojitsa on liittynyt seuraamme, tervetuloa. On. Frozen, mä voin... Tuodaan. Koska meillä on täysi tiimi, niin sä vie meidät tonne johon tapauksessa. Jep. Joo. Tää yks mukiloi minä olen tulossa, koska minä olen miehisistä miehisin, Ted McBain. Sitä Frozen mä en keneen. Sinä olet videopelistä. Niin! Tedin taustatarina on erittäin kiinnostava juuri sen takia, että hän on alunperin tullut videopelistä. Tulperi, lopetapa se lagiminen ja kuole. Homo. Joo, se on kyllä... Jos tuo tabletti selee meikä jungla tässä näin.
Nyt, joo, toi X-Strike mä oon esitellyt tarpeeksi, niin nyt näytetään vähän Steampackia. Meikäläinen rupee vähän miehistelee. Lähetään urostele. Okei, olon takaa tälleen. Mies. Joo, ja me tankkaan näitä tässä auralla. Hei. Jenkins! Vittu. Täältä tullaan urostelemaan teidän kiveksiänne. Et vie... Kives! Uros! Mies! Urostusmies. Ja Kensillä on nyt tullut tosiaan tämä Southblade Droid. Joo, se on... Tähän. Me varmaan puhumme pikkuhiljaa näistä päivityksistä, kun huomaamme niitä. Häh? Siellä sanottiin niinku tooltipiks mun mielestä, että... Siis... Niinku... Railinillä tulee Soulblade Droidi. Niinpä se meni. Kensillä on aina ollut se muunoksessa. Otapa siitä. Hyhyhyhy, mä oon paskana! Mä en halu kuolla! Oi, kiitos. No tää pelkästyy sille meikataan nakeen tankkaa täällä. Minun... Mitä sä teet siellä? Moi. Mulossa. Mä niinku ehkä porukasta ainut, joka ei osaa pelata tätä. Ei se mitään. Sä oot vähän niinku handicappi noin. Joo. Niin, no joo, totta. Ei se oo handicappi, jos mä oon pelissä. Se on hiili. Jota tarvitsen voittaa. Mitäs Frozenille kuuluu, kun siellä vaan turretin takana? Ihan tuota hyvää niinku tuota ihan turvallisen olosta täällä. Mua vaan täällä... perkele! Joo. Mä vaan täällä puolen, olit sanomassa kenties. Joo, jotain sinne päin. Oho, turretti ku tappo. Congrats, Frozen. You did a good job. Hyvää työtä, turretti niinkö. Voiko tässä feedata tuota turrettia, miten Turretti ei feedannu. Hyvä. Tää Airstrike damakee. Ai, kiitos. Fuuk. Tuo oli täällä nyt kaksi reilua. Taktinen. Myös sieltä. Joo, oli hyvä idea hyökätä muhun silloin, kun mä olin kotelossa. Tai koteloida, mut silloin, kun mun tuos känkätä vaan. Ette duoda joululahjoja kaverille. Ette duoda. Mitäs sinä ajoit minulle aurea joululaksi hankkeen? Ette duoda. En minä tiedä vielä. Mitä? Tarkimys! Voidaan sua turpaa vielä aura. Ai niin, mä teen sen jo. Totta. Tuu vaan sieltä niin, tulperi! Hyi kassit! Ai väärä! Mitä? Haista paska oikeesti. Ohohoho! On sillä, no niin. Nyt ainakin on jos... Ai auralla first play, wow! Tarhar. Ooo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 o
hypätä First Bloodiin, niin. Oh yeah! A villi, Auramaster Rapper. Oh shit. Yeah, bitch! Pojatte, ette nyt oikein tee mitään tämän pelin eteen muuta kuin juoksentelet ympäriinsä ja näytätte tyhjää. Au, au, au! Minä sitten pushan laneja. Sitähän ne tekee kaikki. Konstruktiivisen kritisoinnin. Haku teitä silti skruppi. Tää Vilsu, hänellä on ollut rankka viikko. Itse asiassa on ollut rennoin viikko ikinä. Jännin viikko, okei. Oikeestaan jäymiä vastaan on vaan erittäin vaikea vaikka. Ei mennyt niin hyvää oo, hei. Huijaaksä mukaan? Ei sen skiltas on niin kuin meitä valovuoden edellä. No en nyt usko sitä. Siis ainoa, joka tulee edes lähellä, on minä. Apua! Hyi penis! Rape! Okei, droidi tappo se. Basic! Fuck. What? Bullets, my only weakness! Ja Aura teki hienoa työtä! Mä piileskelin siellä. Mä olin piilossa! Mutta, joo. Apua! Aura, autapas mua vielä vähän lisää! Apua! Pidetään sitä frozen ja tuntelia aisoissa.
sinä tulet ruokkimaan minua? Anna sille ruokkaa. Okaa, ruokkaa. Hyvä, että tarvitsit sit totta mutta. Aivan. Ja niin moni ihminen tulee ymmärtämään tämän. Joo. Mä varmaan niinku laitan selvityksen tohon, ettei kenellekään jää epäselväksi. Rokosen, pitäisikö lähettää tiedosta TJMille, niin se saa laittaa sen tähän tuntiin? Tulperi reiskuit tässä taas. Okei. Okay. Ilsu, lakkaa juoksentelemasta ympäri. Mutta kun minä teen hyödyllisiä asioita, kun juoksentelen. Mutta kun minä! Tosi ei se olisi paljon vaikuttanut, kun sulla ei ole mitään damage-tekijää tossa sun saatanan kotelossa. You're satanic! Cocoon will do nothing to me. Ensimmäisen kerran muuten väistin tuon paskan. Et sä väistänyt, mä tein virheen. Auta nyt! Tyhmä! Mihin sä lähit? Mä kuolin sun takia! No reilin, älä syytä sitä. Aura! Mä kostan. No niin, Aura, tee jotain. Niin, Aura, älä ku... Joo! Tulper tappakaa. Tulperi sviippas koko peliin. Miksi tämä? On se hirmuinen fiido. Voittakaa nyt pitää sitä bottia. Ei su... Mä en pysty itekseen! En voi auttaa sitä kovin paljon nyt, mulla on vähän muuta tekemistä. Jaa! Jaa, mä olinkin niinku tosta jo aika kaukana, mutta mä muistin, että tähtiin like killi. No ainakin jos me hävitään, niin se jo, ainakin johtui siitä, että tuli 2 reconnectia vastustajille. Kriikonnekkiä vastustajille. Sams, legit! No joo, Frozenille ja Tulperille. Mm. Teille tuli 2 reconnectia. 1, 2 reconnectia! Ei moneskohan kerta sun kylipäätä pelaan tätä koko paskaa. Paskaa? Tämä ei ole paskaa! Onks se paskaa? Sanoitko sä tätä peliä paskaks? Ei tappakaa Frozenille. Ei. No anteeksi tätä hyvää... Samalla kun snaippaa sinua, jos silloin et voi sanoa mitään hyvää tästä pelistä. Aina sitä auraa saa olla kärryymässä. Niin. Aina sitä saa. 3 kertaa. Oh fuck that. Fiidaaminen! Joo, olet fiidaaminen. Sun toki hävittiin tänne. Mä jää niinku Tulperin lakitemppuihin apua! Jaa! Taas voi jättää torni tässä Tulper rippiksi lakat. Ei jäveniä saa ärtyä. Minua järsytetään lakitapuilla. Ai. On Turu Peru San... Tulperus on made, James on mad. Ois ton Boots OP. Imes siitä! Please nerf. Me lähen juhlaa. Hyvä kerto. Teille alkaa hyvin vetää tuota. Säkävus kyllä, pojat, minä... No niin, kuolihan sieltä väkeä, saatana, nyt tullaan! Oho. Moi Frozen. Mä luulen, että sä teet sen väärin. Ei tuu tänne auttamaan, ei päästy tänne pois tänne. No mä yritän tulla kaiken aikaa, mä en oo vaan mistään nopeimmasta päästä nyt ikävä kyllä. Täällä on joku hito velho. Ai Genji, Genji on hieno. Genji ei saa dissata, se on hieno hahmo. Niin. Totta, mäkin osaan hieman Genji. Ei, se on musta. Ne kato nyt kuka taas kärjys sen tiimin, kuka on käynti koko peliä. Hyvä Mujitsa! Me luotetaan suhun! Tää peli on meidän! Minun sarkasmi-detektorin on vaan ohtisaa. Sä menee sinne itseksä, sä delaat. Eikö me jukeen täällä kato? Älä nyt sä kuolet sinne kohta. Enkä kuole. Niin OP. Kuole muka ja pah. Ai taas vähän kamaa. Miten on? Niin. Oi mitä vittu mä selviän! Oho, siellähän on tuonne sitä pinäjäpää backdooraa, missä tuolla. Missä? Hei apua, hei nyt Tulperi hakkaa tän peissin kyllä. No miks ette tee mitään, vitun idiootit! Aura! Sä et tehnyt mitään! Aura reconnect voitti pelin, keekeen. Aura reconnect ja Tulperin late game joini. Paska pelit! Huijari! Tulperi huijaa! Reportit! Homo!
miten me pystyy reporttamaan? Fans on steady looks okay, yeah.